Onko tää nyt hyvä juttu, Eero? On tää hyvä juttu. Olemme reissussa viikon. No, sitten mennään. Bella! Niin, Jokeri, sinun pitää napata yksi tyyppi. Kuka? No, se on Ulla. Ne on juuri mökillä. Mene heti sinne. Selvä, Jokeri Potseri. No niin, olemme täällä. Jee, vihdoinkin. Vihdoin. Me mennään nyt sisälle. Yritä mennä hakemaan puuta, please. Ulla. Joo, mä menen hakemaan. Puuta. Hä? Hyvää yötä. Mitä? Sitten tää. Nyt. Oi, postia. Jokerilta. No. Noniin. Kulta. Täällä on Jokerilta postia. No luetaan. Siinä lukee, että Ulla on sitten napannut, Bella on napannut Ullan ja teidän pitää tulla pajalle. Voi hitsi! En mä halua mihin pajalle. Mä menen sisälle. Me mennään sitten kahdestaan sinne. On pakko mennä. Joo, mennään. Miten pääse pois täältä? Oota hetki. Huomenta, Ulla. Missä minä olen? Mä vien tän laatikon pois. Moi Ulla, olen Jokeri, tässä on Bella. Mitä te haluatte musta? No, haluamme tappaa sinut. Ei käy. Sinun siskosi tietää kyllä. Katsotaan tuleeko. 50 minuutin päästä sinut tapetaan sitten. Ei. Noniin, nyt on homma. Selvä, Jokeri Potseri, Viipula, Vaapura, Puutsukku. Jatkuu ensi kerralla.